Samsungista. Ei mitään hätää. Termos ja tervetuloa Tekniikkaluolaan. Tänään tutustutaan Samsungin uusiin S20-sarjan laitteisiin. Mulla oli mahdollisuus päästä tutustumaan näihin jo hieman etukäteen ennen julkaisua, joten tämä meikäläisen tuntemukset ja näkemykset perustuu hyvinkin intensiiviseen tunnin testijaksoon näiden laitteiden kanssa. Jos nyt varsinaisena launch-päivänä tulee jotain muuta ihmeellistä, vaikka jotain laitteita esiteltäväksi, niin niitä sitten käsitellään vähän myöhemmin, eli ei tässä videossa. Uusia koneita tuli siis markkinoille S20, S20 Plus ja S20 Ultra. Ja niiden hinnat on 1049, 1149 ja Ultra on sitten 1399. Katsotaan, mihinkä nuo OVH:t sitten ajan myötä asettuu. Värien puolesta S20 on tarjolla vähän pirtsakampaa meininkiä, eli sieltä löytyy vaaleanpunaista, sinistä ja harmaata. Kun taas sitten Plussan ja Ultran hankkijat joutuu tyytyyn vähän vähemmän pirtsakkaan vaihtoehtoon, eli siellä on vaihtoehtoina harmaa ja musta. Tosin ne ovat kosmisia sellaisia. No S20-sarja noudattelee hyvin tutuksi tullutta kaavaa, mitä nyt on A51 ja muiden uusien Samsung-julkaisujen kanssa totuttu näkeen. Näissä nyt on edessä hyvinkin näyttöpainotteinen etuosa, ja sieltä löytyy etukamera tuommoisen neulanreijän alta näytöstä. Ja sitten takana siellä on tämmöinen laatikkomainen kameramoduulirakenne. Tosin en tiedä, halusko kukaan sellaista, mutta siellä se nyt sitten on. Tosin ollaanhan me tututtu iPhoneinkin kameroihin, niin miksei tähänkin. No sitten takakameroiden osalta S20 ja S20 Plus, ne on melkein samassa kategoriassa. Elikkä S20 löytyy 12 megapikselin laajakulma, 12 megapikselin pääkamera ja 64 megapikselin kolminkertainen zoomi. Ja sitten Plussassa on vielä erikseen tuo syvyyssensori. Ja sitten Ultrasta taas löytyy kameraa niin maan penteleesti. Eli siellä on tuo 12 megapikselin laajakulma, 108 megapikselin pääkamera, 48 megapikselin 5X-tele. Mutta tosiaan S20 Ultrassa, niin siinä on kyllä kameraa ihan omiin tarpeisiin kyllä. Että tietysti päähuomio vie tuo 108 megapikselin pääkamera. Sillä pystytään jopa 100-kertaiseen kroppizoomiin. Ja sitten se hyödyntää myös pääkameraa tuottaakseen tuommoisen 10-kertaisen hybridizoomin. Mutta tuo 100-kertainen, niin se on kyllä aika älytön puhelinkamerassa. Sanotaan, että se on yllättävän hyvällä tasolla. Mä oon nyt päässyt kokeilemaan tuota Xiaomin 108 megapikselin kroppizoomia, niin sillä loppuu paukut kyllä tuossa no, hyvinkin varhaisessa vaiheessa. Niin tässä tuo 100-kertainen zoomi, niin se yllättävän hyvin toimii. Että sieltä se algoritmi pystyy kyllä sitten vähän parantelemaan sitä kuvaa. Että tässä nyt sitten Huawei saa vähän monohanuriin, koska P30 Pro on 50-kertainen kroppizoomi, niin se on nyt tähän mennessä ollut ehkä se käyttökelpoisin. Sitten kamera pystyy myös 8K-videokuvaukseen, tosin siinä tuo FPS-luku laskee jonkun verran, mutta yhtä kaikki 8K-resoluutiolla pystytään videokuvaa tallentamaan, ja sieltä pystyy sitten ihan hyvälaatuisia stillejäkin nappailemaan siitä videokuvasta. No sitten näin sisällöntuottajan näkökulmasta, niin kameraohjelmistoon on tuotu ihan tämmöinen hauska ominaisuus. Eli sillä otetaan tämmöinen 10-15 sekunnin videonpätkä, josta sitten algoritmit ja muut nappaa sieltä mielestään parhaat stillit, tekee niistä muutaman eri version. Sitten sinne tulee tämmöisiä speedrun-pätkiä sun muita. Eli siinä käytännössä on valmista materiaalia, mitä nyt sitten voi jakaa. TikTok, IG Story, you name it. Vähän sinne sun tänne. Tosin mä en aina ollut ihan samaa mieltä tuon kameraohjelmiston kanssa, että mikä nyt oli se paras stilliruutu tai vastaava, mutta mun mielestä ihan hauska konsepti ja ihan semmoinen kehityskelpoinen juttu. No nyt S20-sarjan myötä Samsung on lähtenyt kanssa tähän hertsikikkailuun näyttöjen virkistystaajuuden suhteen, eli parhaimmillaan nämä taipuu 120 Hz virkistystaajuuteen. Tosin se tarkoittaa sitä, että resoluutio tippuu QHD:stä Full HD:hen, mutta mä oon ehkä yksi niistä, jotka ihan mielellään tekee ton vaihdoksen, koska mä en itse huomaa omalla silmälläni QHD ja Full HD välillä niin kova ero, mutta sitten taas siinä vierityksessä, niin siinä on ihan selkeä ero. Muutenkin nuo näyttöpaneelit, no totuttua Samsung-laatua, Samsung on aina taitanut ton näyttöpaneelien vääntämisen, niin eipä näissä muutenkaan moitteen sijaa kyllä löydy.
No sitten akkukapasiteettia näistä kolmesta eri koneesta löytyy 4000, 4500 ja 5000 mAh. Eli siinä suhteessa ollaan kyllä ihan hyvällä tasolla. Ja sitten luonnollisesti kaikki tukee pikalatausta. No sitten jos muistia lähdetään perkaan, niin rammia kaikista löytyy 12 gigaa, mutta sitten toi tallennustila oli mielenkiintoinen, koska kaikissa se lähtötaso on 128. Ja se on oikeastaan se, mitä Suomeenkin nyt on tulossa. Niin varsinkin ton Ultran kohdalla, kun puhutaan 8K-videotallennukseen kykenevästä laitteesta, niin kyllä se 256 tai 512 olisi ollut ehkä omasta mielestä se lähtötaso. Ja kuitenkin puhutaan 1 400 € puhelimesta. Toki kaikista löytyy teraan asti taipuva muistikorttipaikka, että se vähän paikkaa tuota puutetta. Mutta mun mielestä tämä on taas tämmöinen, puhutaan näistä perustavaa laatua olevista asioista. Eli tämän hintaluokan puhelimissa niin vähän enemmän tallennustilaa, kiitos. No nyt sitten S20-sarjan myötä ollaan taas venytetty sitä rimaa, että mitä puhelimilla pystytään tekemään. No mä ihan näin käytännön kannalta tervehdin ilolla sitä, että ollaan päästy 2x-zoomista 3 ja 5 asti, koska ne on semmosia asioita, mitkä normikäyttäjälle merkkaa. Mun mielestä kaksinkertainen zoomi puhelinkameroissa on ollut aina vähän semmonen että onko sitä vai ei, niin sille ei ollut oikeastaan mitään väliä. Niin nyt päästään semmoiseen hyvään käytettävyyteen. Ja toisaalta kertainen zoomi nyt sitten on, että sillä flexaillaan kavereille, että hyi koto. Sieltä löytyy näin paljon. Jännä nähdä, kuinka tuo S20-sarja lähtee myymään. Tässä nyt, jos kilpailijoita mietitään, niin Huaweilla on omat kompastuskiveset tälle vuodelle, että kuinka saadaan hommat ilman Googlea pelittää, niin siinä kyllä Samsungille avautuu ihan oivaa markkinarakoa. Mutta toki sitten on monta kiinalaisbrändiä, jotka sieltä puskee höyryveturin lailla. Että se on jännä nähdä sitten, että onko se A-sarja semmoinen, millä se Samsung tekee rahansa vai kuinka näitä sitten myydään. Tätä S-sarjaa. Mutta yhtä kaikki, ihan pätevän tuntuisia pelejä. Toki 1 000 € on paljon rahaa, niin onhan siinä taas mietittävää. Jos tykkäsit tästä videosta, niin pistä yläpeukkua, pistä videojakoja kanavaa tilaukseen. Ei muuta kuin nähdään ensi videon merkeissä. Karri kiittää ja kuittaa.